Voisit se päivää vaan. Päivä. Jos siellä voisit vähän miuta tänä iltana. Mitäs ois mielessä? Semmonen pieni panoreissu, retki tonne Norjaan. Siis perseeseen vai? Vaikka sinnekin, vaikka... Sitten vedetään. Sehän on aina... Tosta vaan hame sehän pois aina... ja sukkahousut helvettiin. No niin, Nyt Johan lähdetään, lähti, kuule. Johan lähti. No mikäs sieltä tulee? Noniin. No, vähän sormea ensin. No siis laita. Noniin. Meneekö? Oi. Ryppynenhän tuo on. Lyökki vielä. Ai saatana. Läpsytellään vähän. Ai saatana. Pakara höllyä oikein saatana. Noniin. Tosta lähtee. Mitä vittua sä? No niin, ja nyt vedetään kuule semmonen vuonna, että annan sulle kuule semmoista kyytiä vittu, että... Nuusi mun persesi, ei nuusi mun persesi. Ja minä vai? Nuusi mun persesi, ei nuusi mun persesi. No kyllähän minä. Noniin, täältä tullaan. Oi. Pistää pikkasen kiukuloiden tuosta. Laita vaan joo. Noniin, aika löysä vittu kyllä, mutta... Perseeseen kuule, nyt lähdetään oikein kunnolla. Nuusi mun persesi, ei nuusi mun persesi. Ja minä vai? Joo, nuusi mun persesi, ei nuusi mun persesi. No kyllähän minä. Nuusi, joo. No, ja perseeseen vielä. Nuusi mua. No, täältä tulee taas. Syvälle vaan. Kaikki sisään. Pitääpä kuule tuolta oikein ottaa vähän lisää. Sieltä löytyy joku Tää tulee dildo. No niin, ja vedetään Se tosta. laita vittu. Oi. Voisit siellä vähän lyödä minulta. Kuule, Vähän nyt tulee spänkkiä. vähän, me otan ton ruoskan. Älä ruoska. Oi, no tosta ämmä. Lähtee kuule. Noin, spankingia. Punaisena Noin. kun- Ihan punaisena on persi. Nyt tulee saatana. Samalla nussitaan persi. Kuule vedetään ja vittuu kanssa. No niin, ja nyt roiskuu. Kiimanesteet Nyt lähtee ei tuu mitään. saatana. Nyt tulee ruoska. Mä kuolen. Anna mennä No vaan. niin, nyt mennään. Nuusi mun persesi. Nuusi mun persesi. Ja minä vai? Nuusi mun persesi. Ei nuusi mun persesi. Ei kun. No niin, kyllähän minä. Nuusi mun persesi. Ei nuusi mun persesi. No ja minä vai? Nuusi mun persesi. Ei nuusi mun persesi. Mummeli. No kyllähän minä oon. Nuusi Vitun mun mummo persesi. saatana. Nyt tulee perseesi. Nuusi mun persesi. No ja minä muka vai? Nuusi mun persesi. Ei nuusi mun persesi. No kyllähän minä. Ei tuntunut missään.